harjoituspeli Hurrikaani Akaa. Se on päättynyt täällä Orinpään liikuntamaalissa. Ja Akaa vieressä joukkoina voitti 3-1. Väinö Rappo. 4 erää pelattiin. Näyttää Väinölle tuli hiki. Pitkään otettiin, mutta mitä meni ei käsitellä? Taas siis tarkkapeli se on. Kuusi tarkkapeliä yhdessä on vasta toinen. Se peli vieläkään kulkka näyttää ihan täydellisesti. Siellä oli ihan hyviä. Varsinkin eka erä lähti näitä paljon paremmin kuin keskiviikkona ensimmäinen erä vammalaa vastaan. Että ajoittain hyvää ja ajoittain huonoa. Se vähän kuuluukin näyttää tässä kohtaa. Miltä se tuntuu pelaamaan tästä lähtee pelaamaan harjoituspeliä, kun ei vaan yhtään ole vielä niin merkitteltä. Tämä on aika kovalla sykkeellä tällä kohtaa. Onko se semmoinen harjoituspeliä mieleen ja kuusikasta? En mä koe sitä sellaisena, kyllä peli on aina peliä. Ainakin itse valmistaudun silleen, toki nyt edetään siellä vähän kovempaa kautta kaudella, mutta ei se ihan hirveästi ole. Tavallaan ensimmäisenä työkiipelissä tosiaan pelataan itse heiton kanssa loimaalta, niin siinä on ollut pikkasen joku liikaa. Kyllähän tää kiva oli. Oli yllättävän paljon, mä muistan, että tää on paljon pieni valli, että ne maarku porukkaa. Kyllä tänne aika hyvin saatiin porukkaa ja porukka lähti kannustamaankin, joka oli tosi kiinni. Kaksi peliä takana, Alemassa 3-2 voittoa tänään. Mitään kahden pelin jälkeen olisi jälkeen. Pelissä, varsinkin niin hyökkäys on vähän Sanderin kanssa vastaan. Nyt se on muillakin pojilla on vähän. Kyllä meillä toi porukka joutuu joka päivä paremmaksi ja paremmaksi. Minkälainen Hurrikaani on kaudella 2-3-2, eli minkälainen on? Meillä on tiivis, me tapellaan hyvin. Meillä on hyvä torjuntapuolustussysteemi, joka uskoa periltään. Aika paljon saadaan polta ja peliä sitten tässä yössä. Nyt on viikonloppu ja maanantaina. Kesäkalliossa pidetään leiritys. Siellä varmaan reenataan tiistaina ainakin Fontaine Dax vastassa, joka tulee kesäkalli, ja silloin pidetään sitten 3. sähköpelikäntä. Kiitos Väinö. Ja kiitos myös kaikille muille ja hyvää kovaa viikonlopun alkuun.